Mistähän mä olin puhumassa? Ai niin. Mä oon aloittanut vapaaehtoistyön, samalla kun mä oon tässä räkkärimarketissa kassana. Ja se on ahdistuneiden teinien auttava puhelin. Ja mulla on koko ajan tässä tää yksi puhelin ja siihen ahdistuneet teinit soittaa. Ja siis tärkeintä siinä on hallita se nuorten käyttämä puhekieli. Jos sitä ei hallitse, on turha lähteä auttamaan nuoria. Oho, sattupa, että se soikin just nyt. Oottakaa. Soititte Atappiin. Atap? Mikä tuon Atap? Ahdistuneiden teinien auttava puhelin. Cool man, yo check it out. Ja mä oon Tarja. No niinku... No niinku mitä? No niinku ahistaa. No siis miten? Yo check it out. Kattokaa, nuorelle pitää puhua tätä nuorten kieltä. Koulu alkaa ja mua ei yhtään huvittaa. Hei, come on, Rockabilly Rebel ja rock. Mikäs siinä on nyt ahistaa? Noku, jotenkin noku. Noku, check it out, Noku is in the house. Anteeksi, mitä? Hei, Big Mama Tarja Kulho Jelper Day. Trust me, Monster Funsker, fucker. Just. Mua ei huvita oikein mikään. No hei, bom funk MCs, pää pystyy, what's the funking problem, hei nuori digiluu digilei. Mitä sä sekoilet siellä? Mitä sä sekoilet siellä, älä kuule yhtään ala. Anna sanoa radion kuuntelijoille, nuorelle pitää olla kova. Siis mietin nuori mua, mä pyöräilen joka aamu, check it out, kuule Helkama Kaunottarella, joo motherfucking bitch, tänne räkkärimarkettiin. Arvaa huvittaako, kelaa sitä fucking Rolling on the River. Just. No joo. Kuule nuori, jos sä katot peiliin, mitä sä näet? Näeksä? Ei kellään ole helppoa. Life is bins and then you monster fucking die. Siis hei, come on, nuori. Wake me up before you go fucking man. Mitä sä puhut? The Finner fucking takes it all. Jailhouse rock. Mä en taju mitään. Mitä sä oikein puhut? Siis hei, vaikka sä nuori surffaat kaikki päivät jollain Commodore 64, niin hei, elämä on tuolla ulkona, luontopoluilla. Herää, nauti, motherfuckers. Selvä, näkemiin. Ei kestä kiittää. Mistä tunnet sä ystävän? Karita motherfucking Mattila Kattila. Teräs vai alumiinikattila? Kuka tietää? The funniest woman in the streets of Corso has spoken. Terse. No niin, sinne meni. Ihanaa kun pysty taas olemaan avuksi. Nuoret soittakaa. Atapa auttaa. Tarja Kulho ja ystävät.